Mitenkään harhaanjohtava tämä on tämä Nasaret. Nasaretin salaisuus on se, että Nasaret, Natsrat on suomeksi vartiokylä. Ja mä oon kotosi Helsingin vartiokylästä ja mä oon tottunut sanomaan itseni nasaretilaiseksi kahdessakin mielessä. Lämmin kiitos kutsusta tänne Harjavallan helluntaiseurakuntaan ja Harjavaltaan. Mä yleensä oon tästä puhaltanut 1100 ohi, kun mennyt mun siskoani ja hänen perhettään katsomaan Poriin. Et mä en ole paljon täällä pysähdellyt ja nyt on ensimmäistä kertaa kiva olla täällä ihan teidän kanssanne. Ja tavata vanhoja tuttuja, vanhoja kollegoita kaukaa menneisyydestä. Näihin tammikuun viimeisiin päiviin on osunut aikamoinen suma tärkeitä juhlia ja merkkipäiviä. Torstaina vietettiin juutalaisten keskuudessa puiden uutta vuotta, eli hebreaksi Tubi Shvat-juhlaa, johon tämä kuvassa näkyvä mantelipuun oksa liittyy. Perjantaina Karmel-yhdistys, jossa toimin nykyään aktiivisesti, täytti 75 vuotta. Ja eilen vietettiin holokaustin uhrien muistopäivää Auschwitzin vapauttamisen vuosipäivänä eri puolilla maailmaa. Ja meillä Suomessa nyt ensimmäistä kertaa holokaustin uhrien muistopäivä, sen kansainvälisellä ja oikealla nimellä. Se vainojen uhrien muistopäivä minusta vähän häivytti juutalaisten kokemaa kärsimystä. Et siinä mielessä hyvä, että se on muutettu nyt holokaustin uhrien muistopäiväksi. Ja tänään Suomessa äänestetään uudesta presidentistä. Olette sitten kaikki äänestäneet, koska sitä ei tiedä, koska mä lopetan tämän puhumisen. Se voi olla, että tilaisuus menee ohi. Joo, ja tosiaan tämä presidentti astuu helmikuussa tehtävänsä historiallisen haastavassa maailmanpoliittisessa tilanteessa. Ja tämä kaikki oli mun mielessä, kun mä mietin tämän puheeni aihetta. Ehkä juuri tämän päivän presidentinvaalimme johti ajatukset kolmen Jumalan valitseman ja virkaan asettaman miehen tilanteeseen. Kaksi heistä olivat tosi nuoria ja yksi 80-vuotias, kuten USA:n johtajuudesta kisaavat ehdokkaat tällä hetkellä, jota kamppailua koko maailma henkeä pidättäen seuraa. Jeremia sai nuorena miehenä kutsun kansojen profeetaksi hyvin samankaltaisessa tilanteessa, hengellisessä tilanteessa kuin missä me nyt elämme. Jumalasta luopuminen oli edennyt siihen pisteeseen Juudassa ja Jerusalemissa, että siitä oli mahdollista parantua vasta, kun kaikki se, mitä oli pidetty itsestäänselvyytenä, menetettiin. Ja nyt Jumala sanoo näin Jeremian kirjan ensimmäisessä luvussa, tai kerrotaan näin, minulle tuli tämä Herran sana, jo ennen kuin minä muovasin sinut äidin kohdussa, minä tunsin sinut, ja ennen kuin sinä synnyit, minä pyhitin sinut, eli erotin sinut ja asetin sinut kansojen profeetaksi. Mutta minä sanoin, voi Herra, Herra, enhän minä osaa puhua, sillä minä olen nuori. Herra sanoi minulle, älä sano, minä olen nuori, vaan mene, minne ikinä sinut lähetän, ja puhu kaikki, mitä minä käsken sinun puhua. Älä pelkää ihmisiä, sillä minä olen sinun kanssasi, ja pelastan sinut, sanoo Herra. Sitten Herra ojensi kätensä, kosketti minun suutani ja sanoi minulle, minä panen sanani sinun suuhusi. Katso, minä olen tänä päivänä asettanut sinut kansojen ja valtakuntien yläpuolelle, repimään ja hajottamaan, hävittämään ja tuhoamaan, rakentamaan ja istuttamaan. Ja sitten tulee tämä. Minulle tuli tämä Herran sana, mitä sinä näet Jeremia? Minä vastasin, minä näen mantelipuun oksan. Herra sanoi minulle, sinä olet nähnyt oikein, sillä minä valvon, että minun sanani toteutuu. Ensinnäkin tämä, voi Herra, Herra, minä olen niin nuori. Mulle tulee mieleen Ulla Kristan Sjöman, joka valitti Jumalalle, että kun mä oon niin vanha, ja Jumala vastasi hänelle, minulla ei ole eläkeläisiä. Sen takia mäkin täällä yritän heilua vielä.
vanhana naisena. Mutta tosiaan tämä Jeremian kirjan alaviite siitä mantelipuusta, mantelipuun oksasta ja minä valvon, että sanani toteutuu. Alaviite Raamatussa paljastaa, mistä on kysymys, mikä on niinku tämä kytkentä mantelipuun ja sen välillä, että Jumala valvo, että hänen sanansa viimeistä piirtoa myöten toteutuu historiassa. Hebreassa oikeastaan on sama sana. Shaket, hebra on niinku konsonanttikieli, vokaalit ymmärretään, niitä ei niinku merkitä. Shaket on mantelipuun ja shoket on valvon tai valvoo, minä valvon. Mantelipu ja minä valvon. Mantelipuun kukinta osuu Israelissa juuri tähän aikaan, jolloin siellä vietetään puiden uutta vuotta. Ja tosiaan tänä vuonna se meidän kalenterin mukaan tuli osu 24-25. Tammikuuta. Se on meille, tämä mantelipuu on meille yli 2600 vuoden jälkeen vakava muistutus siitä, että Raamattu ei ole mytologiaa eikä mitään tarustoa, vaan elävän ja kaikkivaltian Jumalan sanaa, joka on toteutunut historiassa ja toteutuu silmiemme edessä. Aivan marttyyri kuolemansa kynnyksellä Pietari kirjoittaa Roomassa näin. Emmehän me seuranneet viekkaasti sepitettyjä taruja, kun teimme teille tiettäväksi Herramme Jeesuksen Kristuksen voimaa ja tulemusta, vaan olimme hänen valtasuuruutensa silminnäkijöitä. Hän sai isältä Jumalta kunnian ja kirkkauden, kun hänelle tuli tämä ylhäisimmän kirkkauden ääni. Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt. Tämän äänen me kuulimme tulevan taivaasta, kun olimme hänen kanssaan pyhällä vuorella, eli Hermonin vuorella. He näivät, Jumala tavallaan niin kuin näytti näille kolmelle seuraajalleen maalin. He näkivät maalin siihen, kun kaikki tällä planeetalla on ok ja kun hän palaa kuninkaana ja kunniassa. He näkivät päämäärän, he näkivät maaliin. Ja siksi Pietari jatkaa, niin on nyt meille profeetallinen sana entistäkin lujempi. Ja te teette hyvin, jos otatte siitä vaarin, niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kunnes päivä valkenee ja kointähti koittaa tai syttyy, piste. Nyt tämä on meidän Raamatussa niin kuin jaettu väärin tämä kohta. Tässä pitäisi olla piste, että mihin saakka meidän tulee pitää kiinni lujasti Raamatun sanasta. Siihen saakka, kunnes kointähti syttyy. Ja viimeisessä luvussa Raamattua sanotaan, minä olen se kointähti ja minä tulen pian. Eli siihen saakka me pidetään kiinni Jumalan sanasta, kunnes hän tulee. Nyt tämä on meidän Raamatussa mennyt näin, että kunnes kointähti syttyy teidän sydämissänne. Ihan niin kuin siihen saakka, kunnes joku valaistuminen tulee ja sitten ei tarvitse enää Raamatusta välittää. Ei näin, vaan kunnes kointähti syttyy, kointähti tulee, kunnes hän tulee. Ja sitten se pitäisi jatkua näin. Aapeli Saarisalo on tästä myös kirjoittanut. Sydämissänne tietäkää varmasti ennen kaikkea, ettei yksikään Raamatun profetia ole kenenkään omin neuvoin selitettävissä, sillä mitään profetiaa ei ole koskaan tuotu esiin ihmisen tahdosta, vaan Pyhän Hengen johtamina ihmiset ovat puhuneet sen, minkä saivat Jumalalta. Eli Hermonin huipulla, varmaan kaikki tietää, missä Hermon on, lumipeitteinen Hermon vuori, niin siellä Pietari oli saanut nähdä tosiaan päämäärään maaliin. Tarujen ja satujen tähden hän ei ollut valmis tulemaan ristiinnaulituksi pää alaspäin Roomassa 60-luvun puolivälissä. Siis sama Pietari, joka oli piikatytön edessä kiroten kieltänyt pelon takia mestarinsa Jerusalemissa 30 vuotta aikaisemmin. Hän oli nyt valmis tulemaan ristiinnaulituksi Roomassa pää alaspäin, koska hän tiesi, mitä tulee tapaa. Hän näki maaliin, hän näki päämäärän, hän oli varma. Ja saman rohkaisun Jumala antoi kaikille profeetoilleen, jotka hän oli nostanut shofareikseen poikkeuksellisen vaikeana aikana,
kansan käännettyä selkänsä Jumalalleen ja valittua kuoleman ja tuhon tien. Koska nämä profeetat esiintyivät aina kriisin keskellä, joko ennen tuhoa, tuhon aikana tai tuhon jälkeen. Ne olivat Jumala. Jumala kertoi, miksi tapahtuu se, mitä nyt tapahtuu. Mistä se johtuu? Kaikille on syy. Toinen marttyyrikuoleman kokenut ja noin 100 vuotta ennen Jeremiaa elänyt profeetta Jesaja sai samanlaisen ilmestyksen Jerusalemissa vuonna 740, kun hänen sukulaisensa ja kuningas Ussia oli kuollut ja oli tämmöinen tosi surullinen tilanne Jerusalemissa, tietysti Jesajalle sukulaisena erityisesti. Hän sai näyn ja hän sanoi näin: minun silmäni ovat nähneet kuninkaan Herran Sebaotin. Hän näki niin kuin tavallaan maaliin, päämäärään. Ja tosiaan hän sai nähdä, miten kaikki tulee päättymään. Ja nyt jos ajatellaan meidän aikaa, voidaan sanoa toivoton aika, mutta ajaton toivo. Meillä on ajaton toivo. Ei mitään, ei ole häränpäivää, niin kuin Etelä-Pohjanmaalla sanotaan. Myöhemmin samanen Jesaja toteaa näin luvun 40 lopussa: jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman, he kohottavat siipensä kuin kotkat, he juoksevat eivätkä uuvu, he vaeltavat eivätkä väsy. Tämä vaihtavat voima, jotka Herraa odottavat, siis katsovat sinne maaliin, päämäärään, saavat uuden voiman. Nyt hebreassa tässä lukee kirjaimellisesti, he vaihtavat voimaa. Ei se voima ei puristu meistä itsestämme, vaan meidät ikään kuin kytketään toiseen virtalähteeseen. Vähän niin kuin mun auto toi Toyota Hybrid, että se välillä heittää niin kuin sähkölle. Eli jotka Herraa odottavat, vaihtavat voimaa, heidät kytketään toiseen virtalähteeseen. Ja siksi he kestävät. Ja siksi on tämä ajaton toivo. Kun Jeesus puhui, mä mietin vielä tässä sitä, eikö se Veikka Gustafsson, joka kiipesi sinne, on tämä huiputtaja, kiipeä noille huipuille. Ja hän muistaakseni sanoi, että se salaisuus, kun kiipeä esimerkiksi Mount Everestille, ei ole se, että katsoo niihin rotkoihin, vaan katsoo sen päämäärään, katsoo sen maalin, katsoo sen huipulle, sinne minne on menossa. Ja samoin semmoinen, mitä mä en ymmärrä ollenkaan, on nämä, jotka Niagaran ylittää vaijeria pitkin, en ymmärrä, en käsitä. Mutta semmoinen uskova tämmöinen vaijerilla kulkija niin kertoi näin, että se salaisu on se, että ei katso sinne alas niihin kuohuihin, vaan katsoo sinne, minne on menossa. Katsoo päämäärän, katsoo maaliin. Se on se salaisuus, miksi selviää. Ja tämä oli tämä Pietarin salaisuus. Ja Pietarin ongelma myös, kun hän oli Kinneretillä, Genesaretin järvellä, ja sanoi Jeesukselle, että saanko mä kävellä kanssa niin kuin siellä järven päällä. Jeesus on tullut tänne. Ja Pietari alkoi kävellä ja rupesi katsomaan alaspäin niihin kuohuihin, ja heti alkoi vajota. Täytyy katsoa Jeesukseen, täytyy katsoa maaliin, päämäärään, niin silloin selviää. Jeesus kertoi tuhoaan edeltävästä ajasta, tilanteesta näin: kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maan päältä? Toisaalta sanotaan myös, että valtakunnan evankeliumi julistetaan todistukseksi kaikkialla maailmassa. Mä en oikein ymmärtänyt, miten nämä kaksi liittyy yhteen. Nyt mä sen ymmärrän. Me eletään nyt siinä tilanteessa, että kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maan päältä. Tilanne on muuttunut tosi nopeasti ja dramaattisesti minun elinaikanani. Kun mä olin nuori, lapsi ja nuori, mun siskoni kanssa, Karvian Ämmälän kylässä, kaikki kylän penskat väitteli pyhäkoulun. Joka ikinen penska meni sinne. Se oli päivänselvä asia. Koulussa uskonopetus oli tunnustuksellista. Ja silloin ei ollut vaivaannuttava uutinen se, että presidentti toivottaa Jumalan siunausta kansalleen. Pääministeri Kekkonen vuonna 1955 kirjoitti näin, kun hän piti puhetta virkaan vihitylle Oulun piispa Heliövaaralle.
loppiaisena 1955 hän oli Suomen pääministeri. Ja Kekkonen sanoi näin, juuri sellaisina ajankohtina, joille on ominaista ulkonainen uhka ja sisäinen ahdistus, kirkko ikuisuusarvoille rakentuvalla julistuksellaan on taistellut luopumusta ja epäilystä vastaan, ylläpitänyt luottamusta ja rohkeutta ja valannut toivoa raskautettuihin sydämiin. Se voima, jonka sukupolvet sukupolvien jälkeen ovat ammentaneet uskosta Jumalaan, on merkinnyt arvaamattoman paljon Suomen kansan korpivaelluksella. Näin pääministeri Kekkonen loppiaisena 1955, silloin kun mä olin vielä lapsi aloittamassa koulunkäyntiä. Ja tietenkin me tiedetään, että vähän aikaisemmin 1939 presidentti Kallio kehotti Suomen kansaa näin. Kehotan kaikki, jotka tänä vakavana aikana palvelevat isänmaata, lukemaan Raamattua. Esi-isämme ovat vuosisatojen kuluessa sekä ahdingoissa ja vainoissa että rauhan päivinä ammentaneet siitä elämää, voimaa ja lohtua. Nykyhetkenä kansamme tarvitsee Jumalan sanan uudesti luovaa voimaa. Omaksukaamme nöyrällä sydämellä, sydämen uskolla sen siunaukset. Vanhurskaus kansakunnan kohottaa, mutta synti on kansakunnan häpeä. Näin Kyösti Kallio. 1939, niin olette varmaan tietoinen siitä, että hänen vaimonsa Kaisa Kallio silloin, kun talvista syttyi, kehotti kansaa rukoilemaan ja esimerkiksi Pelkosenniemellä porukka putosi polvilleen kaupan lattialle ja rukoiltiin ja tapahtui talvisodan ihme. Ihan voidaan puhua tässä talvisodan ihmeestä, me oltiin silloin yksin. Sakari Topelius 1800-luvulla sanoi näin, kansa on voimakas ulkonaisesti ja sisäisesti ainoastaan niin kauan, kuin se säilyttää tietoisuutensa Jumalasta, uskonsa. Myöhemmin Sakari Topeliuksen kertomuksia on kirjoitettu vähän uudelleen, ja näistä saduista on karsittu niiden opettavaisuus ja Topeliukselle tuon ominainen uskonnollisuus. Tämä kertoo meidän ajasta. Meillä on raamattuallergiaa, meillä on raamattukäräjät ollut menossa, meillä on Jeesusallergiaa. Ja olette varmaan lukeneet ja kuulleet siitä, että Helsingin on avattu superluksushotelli, ja sen on avannut Mariankadulle Samppa Lajunen, jonka varmaan urheilupiireistä muistatte. Ja Samppa Lajusen isä Hemppa, Heimo Hemppa, oli meidän kansan rauhoitusseuran opiskelijatyössä mukana. Eli uskova isä ja uskova poika. Ja on aika jännä, että kun uutisoitiin tästä superhyperluksus uudesta hotellista Helsingin keskustassa, niin uutisissa otettiin esiin se, että niiden huoneiden pöytälaatikosta löytyy uusi testamentti. Ja todettiin näin, esimerkiksi Helsingin Sanomissa, se ei kuulu nykyajan hotellimaailmaan. Että uusi testamentti on pöytälaatikossa. Tämä kertoo siitä ajasta, missä me eletään. Viime jouluaattona Erja Yläjärvi myös Hesarissa kirjoitti näin, että keskiluokka ei puhu uskosta ja jouluna sen huomaa. Ja hän puhui siitä, miten keskiluokka edustaa itsestään selvää ateismia. Ja uskosta on tullut nolo ja vaivaannuttava aihe. Anna-Mari Sipilä, joka on Lontoon kirjeenvaihtaja, kertoi, kun Skotlannista valittiin uutta johtajaa viime vuonna. Ja siellä oli yksi kandidaatti, joka oli talouselämän asiantuntija ja erittäin hyvät mahdollisuudet olla Skotlannin johtaja, mutta hänellä oli yksi ongelma. Hän oli tunnustava kristitty, uskova kristitty. Ja Anna-Mari Sipilä sanoi näin, että sä voit olla sikhi, sä voit olla hindu, sä voit olla muslimi ja olla poliittinen johtaja ja se on fiksua. Se kertoo moniarvoisuudesta, mutta jos sä oot tunnustava kristitty, se on vähän niin kuin sä olisit noita, mutta pahempi. Näin Anna-Mari Sipilä
Helsingin Sanomissa, siitä, että se oli niin vaikea asia se, että oli tunnustava kristitty ehdokkaana, joka myös allekirjoittaa raamatullisen ihmiskäsityksen ja sukupuolikäsityksen. Jeesus sanoi näin, että joka häpeää minua ja minun sanojani tässä aviorikkoja sukupolvessa, sitä ihmisen poika on häpeävä, kun hän tulee isänsä kirkkaudessa. Ja tätä aikaa me eletään. Ja rukoillaan nyt, että kun valitaan meille uutta maan päämiestä, että me saataisiin presidentin, joka ei häpeä Jeesusta eikä häpeä Jumalan sanaa. Ja joka myös voi toivottaa Jumalan siunausta kansalleen ja sillä tavalla, että se tulee sydämestä, aidosta Jumalan turvautumisesta vaikeassa maailmanpoliittisessa tilanteessa. Olkoon tämä meidän rukous. Karmelin tunnus, Karmeliyhdistyksen tunnus, joka nyt täytti perjantaina 75 vuotta, kuvaa osuvasti myös minun omaa kutsumustani yli puolen vuosisadan ajan. Ja se tunnus on Raamatun ja Israelin puolesta. Ja kun mä jäin Kansanraamattuseuran avustavan työntekijän roolista pois pari vuotta sitten, niin mut hyvin äkkiä imaistiin Karmeliyhdistykseen. Ja mä jotenkin tajusin, että tämä tunnus on juuri kertoo sitä, mikä on mun elämän missio ollut kaikki nämä yli 50 vuotta, Raamatun ja Israelin puolesta. Ja nyt kun me eletään tämmöistä aikaa, tämmöistä raamattuallergian aikaa, Jeesusallergian aikaa, niin tämä merkitsee tämä Raamatun ja Israelin puolesta toimiminen vastavirtaan uimista. Samalla kun vihan laineet hyökyy vastaan yhä korkeampina. Kun Jumala antoi kutsun Moosekselle mennä Faaraon luo, eli mennä suoraan sinne ytimeen, sinne henkensä kaupalla, niin toinen Mooseksen kirja, luku 10, ensimmäinen jäsa, meidän Raamatussa lukee, mene Faaraon luo. Mutta hebrean alkukielen mukaan siinä lukee, tule Faaraon luo. Yhdessä mennään. Tule Faaraon luo. Hän on mukana, kun me ollaan tämän tien kulkijoita. Ja jotenkin mä mietin hyvin surullisena sitä, Raamattu puhuu voimakkaasti paimenten vastuusta. Ja on järkyttävää, että paimenet, hengelliset paimenet ovat pitkän aikaa tavallaan ottaneet ihmisiltä Raamatun käsistä pois. Jotenkin ilmaisten se, että eihän se ole Jumalan sana. Siinä voi olla Jumalan sana, mutta se ei ole Jumalan sanaa. Ja tavallaan, että ihmisiltä otetaan niin kuin Raamattu käsistä pois. Ja paimenet joutuu suurimpaan vastuuseen Jumalan edessä niin kuin tästä, jos lauma menee harhaan. Ei ole pitkä aika, kun mä kuulin Radio Daysta. Nyt en osaa tarkemmin sanoa, kuka se oli, kun se meni äkkiä ohi, mutta siellä oli kuitenkin joku kirkon edustaja, joka sanoi, että ei kai kukaan nyt ihan oikeasti usko, että Jeesus tulee takaisin. Että tämä kertoo jotakin. Tämä vaikuttaa sitten, nyt kun me vietään niin kuin holokostin muistojuhlaa, niin vaikuttaa myös Israel-kysymykseen. Että tavallaan nyt on se, että ei uskota niin kuin mitään sitä, mitä Raamattu sanoo Israelista, että se mitenkään liittyisi tähän päivään. Ja esimerkiksi Tanskan Bibliaseura pari vuotta sitten, kun teki uuden Raamatun käännöksen, pyrki eliminoimaan Raamatusta kohdat, jossa on sana Israel. Ettei tule pieneen mieleenkään, että tämän päivän Israel mitenkään liittyy Raamatun profetioihin ja Raamattuun. Esimerkiksi tämä tuttu psalmi 121, jossa sanotaan, että hän, joka Israelia varjelee, ei torku eikä nuku. Muistan, olin 2010 Israelissa yhden seurakunnan, Pakilan seurakunnan mukana, ja se kappalainen kertoi, että psalmi 121 on erittäin suosittu kastepsalmi. Kertoo Jumalan varjeluksesta, Jumalan avusta, ja
siitä, miten hän varjelee ja varjelee askeleet ja niin edelleen, varjelee lähtemiset ja tulemiset. Mutta ihmiset ovat sanoneet hänelle, että tämä olisi muuten täydellinen psalmi, mutta se on yksi niin kuin kompastuskivi. Se on yksi väärä sana. Mitä ihmettä siinä psalmissa tehdään sanalla Israel? Hän, joka Israelia varjelee, ei torku eikä nuku. No, tämä on nyt korjattu. Siinä Tanskan Bibliaseuran käännöksessä lukee, hän, joka meitä varjelee, ei torku eikä nuku. Se on nyt ok, se psalmi. Eli Israelin viisikielinen, Israelin laulukirja, psalmit. Mitä ihmettä siinä tehdään sanalla Israel? No, Jumala on pysäyttänyt meidät vuonna 2020 globaalisti, kun tuli tämä COVID-virus. Ja jotenkin mulle soi niin voimakas Jumalan puhe, että hän pysäytti ihmiset miettimään, minkä varassa mun elämä on, minkä varassa mä selviän, kun on tiukka paikka. Nyt meillä on sota Euroopassa ja Lähi-idässä on niin tulenarka tilanne, että ei, joka säteilee koko maailma, eikä tiedä, miten se siitä eskaloituu. Kun mä ajattelen Israelin tilannetta, niin, ja ajattelen Jeremian sana, että mantelipuun oksaa, kansa oli jyrkästi jakautunut vielä viime vuonna kahteen osaan, tosi vaarallisesti, ihan sisällissodan partaalla oltiin Israelissa. Ja siellä oli monia, jotka olivat protestoivat omaa hengellistä perintöään ja identiteettiä vastaan. Ja sanoivat, me haluamme olla niin kuin muut maat, me haluamme olla niin kuin Ruotsi. Jumala sanoi Hesekielin kautta, se mitä te sanotte, me haluamme olla niin kuin muut, ei tule tapahtumaan. Aina on tullut niitä, huolimatta siitä, mitä Israelin kansa uskoo omasta perinteestään, identiteetistään, kutsumuksestaan. Aina tulee niitä, jotka palauttaa valitun kansan lähtöruutuun. Ja niin tapahtui viime lokakuussa. Ja mä mietin sitä myös, että Tel Aviv on profiloitunut maailman syntipääkaupunkina. The Sin City of the World. Ja on siitä todella ylpeä. Ja siellä on niin kuin nämä Pride-kulkueet, jotka on osin tosi irvokkaan näköisiä. On Tel Aviv tullut niistä tunnetuiksi. Eli mantelipuun oksan sanoma, Jumala valvoo, että hänen sanansa toteutuu loppuun saakka. Siitä ei katso pieninkään piirto. Yli 100-vuotiaaksi elänyt Hilja Aaltonen sanoi kerran näin vanhoilla päivillään. Kyllä se niin näyttää olevan, että Jumalan täytyy lyödä meissä jotakin. Harvoin terveessä juoksussa otetaan Jumala todesta. Vasta kun on sattunut oikein kipeästi, sydän alkaa kuunnella Jumalaa. Hän haavoittaa, että hän voisi parantaa ja siunata. Nyt toinen Jumalan virkan asettama nuori mies on luonnollisesti paimenpoika Daavid. Daavid, joka oli veljessarjan 8. eli Vahnan pohjimmainen. Ja tästä kertova teksti on tämän sunnuntain vanhan testamentin lukuteksti kirkossa. Eli 1 Samuel 16, jakeet 1-13. Ja mä luen jotakin otteita siitä. Ja mä uskon, että varmaan miksi tämä lukukappale on valittu tämän päivän vanhan testamentin lukukappaleiksi, johtuu juuri, ihan mulla on tuossa vesilasi tuossa korin, mutta tuo vaan, että palvelupele on Harjavallassa. Tänne on mukava tulla. Kiitos. Niin. Tämän päivän lukukappaleen on valikoitunut varmaan nimenomaan sen takia, että meillä on presidentin vaali juuri tänään. Ja tässä sanotaan, Herra sanoi Samuelille, kuinka kauan sinä suret Saulia? Minähän olin hylännyt hänet niin, ettei hän saa olla Israelin kuninkaana. Täytä öljysarvesi ja mene. Minä lähetän sinut betlehemiläisen Iisain luo.
sillä hänen poikiensa joukosta minä olen katsonut itselleni kuninkaan. Mutta Samuel sanoi, kuinka minä voisin mennä sinne, jos Saul saa kuulla siitä, hän tappaa minut. Herra vastasi, ota mukaasi vasikka ja sano, minä tulin uhraamaan Herralle. Kutsu sitten Iisai uhriaterialle, niin minä ilmoitan sinulle, mitä sinun on tehtävä. Voitele minulle se, jonka minä sinulle osoitan. Kun he tulivat ja Samuel näki Eliabin, eli esikoisen. Hän ajatteli, varmaan Herran edessä on nyt hänen voideltuunsa. Mutta Herra sanoi Samuelille, jae 7. Älä katso hänen ulkonäköään, äläkä kookasta vartaloaan, sillä minä olen hänet hylännyt. Ihminen ei näe niin kuin Herra näkee. Ihminen näkee ulkomuodon, mutta Herra näkee sydämen. Sitten Iisai kutsui Abinadabin, eli kakkosen, ja toi hänet Samuelin eteen, mutta Samuel sanoi, tätäkään Herra ei ole valinnut. Ja Iisai toi nähtäväksi vielä Samman, mutta Samuel sanoi, myöskään tätä Herra ei ole valinnut. Ja sitten marssitettiin kaikki 7 poikaa. Ja sitten Samuel kysyi, että eikö ketään muuta enää ole. Ja sitten hänelle sanottiin, vielä on jäljellä nuorin, mutta hän on paimentamassa lampaita. Samuel sanoi Iisaille, lähetä noutamaan hänet. Me emme käy aterialle ennen kuin hän tulee tänne. Iisai lähetti hakemaan hänet. Hän oli verevä, kauniskasvoinen, hyvännäköinen. Herra sanoi, nouse ja voitele hänet, sillä hän se on. Samuel otti öljysarven ja voiteli hänet hänen veljensä keskellä. Silloin Herran henki tuli Daavidin ja vaikutti hänessä siitä päivästä alkaen. Eli Herra näkee sydämen ja tutkii sydämen ja vain sillä on merkitystä. Ei sillä, mitä ihmiset meistä näkee. Meillä mun äiti, joka oli Etelä-Pohjanmaalta kauhealta kotoisin, niin hän tapasi monta kertaa, hän sanoi, mitä ihmisetkin sanoo. Ja sitten Pohjanmaalla on myös tämä sanonta, että kylän kohoralla komiasti vaikka kotona kontaten. Että tavallaan vaikutus täytyy, kulissi täytyy olla kunnossa. Mutta Jumala edessä näillä ei mennä. Jumala tutkii sydämen, hän näkee pohjaan saakka. Ja siltä pohjalta hän tekee valinnat. Ja nyt Daavid oli Jumalan mielenmukainen mies, jonka suhde Jumalaan syveni suurten kärsimysten keskellä. Ja psalmit paljastavat meille, joista puolet on merkitty Daavidin nimiin, Daavidin psalmeiksi, niin antavat meille mahdollisuuden nähdä, minkä kaltainen ihminen on Jumalan mielenmukainen mies, mitä semmoisen ihmisen sydämessä ja mielissä ja ajatuksessa liikkuu. Se on hirveän hyvä lähtökohta tutkia psalmeja. Tämän sydämen merkityksestä kertoo semmoinen filosofi, joka on elänyt 1800-luvulla, Schopenhauer. Ja hän osoitti, että järki ei ohjaa ihmisen toimintaa. Hän päätyi tutkimuksissaan siihen, että aivojen komentokeskuksena ei toimi järki ja logiikka, vaan tiedostamaton tahto. Järki seuraa tahtoa, ei toisinpäin. Ja hän totesi näin, pää ei päästä sisään mitään sydämen vastaista. Ja tämä on järkyttävällä tavalla käynyt ilmi nyt viime kuukausina. Vaikka mitkä todistusaineistot olisi esillä, on ihmisiä, jotka sanoo, he eivät usko, mitä Hamas on tehnyt. Vaikka Hamas itse on niin kuin näillä päässä olevilla kameroillaan filmanneet kaiken, en usko. Koska mä oon tehnyt päätöksen, että se ei sovi siihen mun narratiiviin, siihen, mihin mä uskon. Mun sydän ei päästä sisään mitään todisteita, mitään järkiargumentteja, jos mun sydän on tehnyt päätöksen. Ja tämä on valitettavasti totta myös teologiassa. Että on surullista, jos ensin on teologia ja sitten Raamattu taivutetaan sopimaan mun teologiaan sopivaksi. Ja tässä on apuna, mä oon usein puhunut tästä, tässä on apuna allegoria. Eli sanotaan, allegoria tulee kreikan sanasta allos ja agora, eli toinen ja muu, ja agora on tori. Eli
oppineet kirkkoruhtinat sanoo, kun tavallinen kansa lukee Raamattua, että ei tämä nyt sitä tarkoita, mitä tässä sanotaan, se tarkoittaa jotakin muuta, ja sitten kirkkoruhtinat selittää, mitä se tarkoittaa. Eli allegorian vertauskuvallisuuden avulla Raamattu taivutetaan sopimaan siihen mun teologiaan, minkä mun etukäteen niin kuin omaksunut. Eli järki ei päästä mitään sisään, mitä sydän vastustaa. Ja tämä on järkyttävän totta tällä hetkellä. Kun puhutaan Daavidista vielä, niin suuren paniikin keskellä, kun hän joutui filistealaisten vangiksi, filistealaiset asuivat nykyisen Gazan alueella, niin psalmi 56, David joutui paniikkiin. Siinä kerrotaan siitä hänen paniikissa ja mitä hän paniikissaan teki. Hän oli vielä nuori silloin. Sinä päivänä, jona pelkään, minä turvaudun sinuun. Mitä on rohkeus? Rohkeus on pelko, joka muuttuu rukoukseksi. Rohkeutta on pelko, joka muuttuu rukoukseksi. Kaikki me pelätään. Se on päivänselvä asia. Mutta se, mitä me tehdään siinä pelossa, se erottaa ihmiset. Rohkeutta on pelko, joka muuttuu rukoukseksi. Sinä päivänä, jona pelkään, minä turvaudun sinuun. Ahdistusten aikana juuret kasvavat syvyyttä, syvälle. Nyt tämmöinen herra kuin Paul Nikolai, joka eli 1800-luvun ja 1900-luvun taitteessa, hän sanoi näin. Mitä tarvitaan kasvien kehittymiseen? Vain päivänpaistettako? Ei, vaan myös sadetta, kylmää ja myrskyjä, jotka tekevät juuret lujiksi. Joku on sanonut myös näin, että myrsky koettelee, onko ankkuri lujasti kiinni. Mä muistan mun mummolassa Kauhajoella oli semmoinen komea kuusiaita. Ja nyt kuusi elää semmoisessa aika kosteassa paikassa. Ei ole tarve laittaa juuria syvälle. Ne on aika pinnassa ne kuusen juuret. Valtava kuusiaita. Ja sitten tuli yksi myrsky ja koko kuusiaita romahti ja kaatui. Onneksi talon päälle. Ja mä mietin näin, että jos ajatellaan kuusiaita ja ajatellaan niin kuin ihmisiä, jos me tukeudutaan vain toisiimme ja meiltä puuttuu niin kuin se juuri, joka on kiinni syvällä Jumalan sanassa, niin me romahditaan kaikki yhtä aikaa, kun tulee myrsky. Ja kun tulee tiukka paikka, täytyy juuret olla syvällä. Ja semmoinen tilanne, joka on mulla on muutamia semmoisia hetkiä, jotka on niin kuin todella syvästi kohdannut minua tai osunut minuun rukoustilanteessa. Ja yksi sellainen tilanne oli kauan sitten, kun mä elin pitkää autiomaa vaihetta, semmoista tosi vaikeaa vaihetta, joka kesti yli 20 vuotta. Ja mä olin Turussa mun ystävien luona, ja sitten semmoinen professori Kari, oltiin rukoilemassa, ja sitten hän niin kuin näki semmoisia kuvia, kun rukoiltiin toistemme puolesta. Ja tietämättä mitä minun tilanteesta, Kari sanoi, että hän näkee puun, joka on aivan yksin. Ja sen latva viistää maata. Kova myrsky. Yksin, latva viistää maata, mutta se kestää, koska juuri on syvällä. Ja kun Kari sanoi tämän, niin mä muistan, kun mä ajoin Turusta Helsinkiin, mä itkin koko matkan. Se osui todella syvälle, että voi olla myrsky ja voi olla yksin, mutta se puu ei tuhoudu, koska juuri on syvällä. Ja me tarvitaan, ystävät, vahvat juuret tänä aikana. Ei se, että me tukeudutaan vain toisiimme, vaan meidän täytyy juurten mennä syvälle, että me kestetään, mitä tuleman pitää. Pääru Ulof Malk totesi näin, Jumala on siellä, missä myrskytuulet ovat vieneet ihmiseltä kaiken ja repineet hänet paljaaksi. Siksi ihmisenkin on tultava sinne, missä Jumala on, kun ihminen on täysheikko, täysin tyhjä ja ei mitään.
Jumala saa hänen silmissään paikan, joka hänelle kuuluu, ja oikea Jumalan tunteminen alkaa. Siksi Jumala vie meidät autiomaahan, yksinäisyyteen, jossa ei jää mitään muuta kuin se, mikä todella kestää viimeiselle puomille ja sen yli. Nyt seuraava kuva vie meidät tuonne Moosekseen. Tämä Mooses on nyt se, joka 80-vuotiaana sit asetettiin virkaan. Ja hän oli se Jumalan valitsema ja virkaan asettama mies. Juutalainen Toorateksti eilen sapattina oli tämä toinen Mooseksen kirja, luvut 13-17, joka alkaa siitä, kun lähdettiin Egyptistä, eli Exodus, ja sitten päätyy taisteluun amalekilaisten kanssa. Mä en ota nyt tätä pätkää, vaan mä otan sen toisen Mooseksen kirjan alun, jossa Mooses sai kutsun, ja siitä muutamat jakeet. Ja samalla voidaan pysähtyä niin kuin ihmettelemään Mooseksen rinnalle palavaa pensasta, joka palaa, mutta ei tuhoudu. Kun oli kulunut pitkä aika, Egyptin kuningas kuoli, israelaiset huokailivat yhä orjuutensa vuoksi, he huusivat apua orjuuden tähden, ja heidän huutonsa nousi Jumalan luo. Jumala kuuli heidän vaikeroimisensa ja muisti Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin kanssa tekemänsä liiton. Hän näki israelaiset ja tunsi heidän hätänsä. Mooses paimensi appensa Jetron, Midianin papin lampaita. Kerran hän johti lampaat autiomaan toiselle puolelle ja saapui Jumalan vuoren Horebin luo. Siellä hänelle ilmestyi Herran enkeli orjantappurapensaasta nousevassa tulenliekissä. Mooses näki, että pensas oli ilmiliekeissä, mutta ei kuitenkaan kulunut. Hän ajatteli, minäpä poikkean katsomaan tätä suuremmoista näkyä. Miksi pensas ei pala poroksi? Mä oon ihmetellyt, että miksi Jumala tällaisen näyn kautta kutsuu Mooseksen palvelukseen vapauttamaan kansansa Egyptin orjuudesta ja kansantuhon tilanteesta. Viime lokakuun alun jälkeen luulen, että mulle selvisi se, miksi Jumala kohtasi Mooseksen tässä tilanteessa palavassa pensaassa. Miten osuva kuvaus juutalaisesta kansasta on pensas, joka palaa ja jota poltetaan yhä uudelleen, mutta joka ei kulu ja joka ei tuhoudu. Pensaan salaisuus on liitto, uskollinen ja pyhä Jumala, joka on kansansa keskellä rekisteröiden tarkkaan sen kokeman hädän ja joka lopulta vaatii tilille kansansa kärsimyksen aiheuttajat. Mä oon usein siterannut Mark Twainia, amerikkalaista kirjailijaa, joka kävi Palestiinassa 1867. Ja sitten 1899 hän kirjoitti tästä kansasta, hän pohti tätä juutalaisen kansan ihmettä ja salaisuutta. Ja hän totesi näin. Egyptiläiset, assyrialaiset, babylonialaiset, persialaiset, kreikkalaiset, roomalaiset tulivat, pitivät hetken kovaa meteliä, poistuivat sitten näyttämöltä ja katosivat historian hämärään. Juutalainen näki ne kaikki ja elää edelleen. Kaikki on kuolevaista, paitsi juutalaiset. Mikä on heidän salaisuutensa? Tätä Mark Twain ihmetteli 1899, eikä ollut vielä kokenut sitä palavan pensaan ihmettä, joka oli holokostin aikana. Kansa, jota poltetaan, mutta joka ei tuhoudu. Nyt me oltiin Karmeli-yhdistyksen hallituksen kanssa vierailulla Helsingissä on tämmöinen Habat-liike, juutalaisen Habat-liikkeen toimintakeskus ihan presidentinlinnan kupeessa siellä Mariankadulla. Ja nyt tämä turvallisuustilanne juutalaisten keskuudessa on niin paha Helsingissäkin, Suomessakin,
että heillä on lastentarha siellä paikassa ja me ollaan Karmel-yhdistyksenä myös muiden mukana tukemassa sitä, että saadaan rakennuta turva-aita sen talon ympärille, missä muun muassa toimii tämä juutalaisten lastentarha. Ja tämä kuva, valokuva on siltä visiitiltä ja yhdessä heidän kauniissa salissaan on toorakaappi. Ja tässä on nyt osa sitä toorakaappia keskellä, niin se on niin kuin tavallaan ovet, toorakaapin ovet. Ja kun ne avataan, kaksien ovien takana on kaikkein pyhin. Jumalan läsnäolo, eli hänen sanansa, toora. Ja tämä on palava pensas. Eli palavan pensaan keskellä on kaikkein pyhin, eli toora. Eli Jumalan läsnäolo hänen sanansa kautta. Tämä oli tosi koskettava tämä toorakaappi. Mä palaan vielä hetkeksi näihin juuriin. Eli Jeremia, Daavid ja Mooses saivat pitkän elämänsä aikana kokea sen, mikä on kirjattu psalmissa 118. Sanotaan, että psalmi 118 ja 8 on Raamatun keskimmäinen jae. Raamatun ydin, keskimmäinen jae. Ja siinä sanotaan näin. Parempi on luottaa Jumalaan kuin turvata ihmisiin. Me tarvitaan toisiamme, on siunattu asia tämmöisenä aikana olla yhdessä, kokea uskovien yhteyttä. Nyt me uidaan entistä enemmän vastavirtaan. Mutta jos meidän tuki ja turva rakentuu vain toisiimme, vain ihmisiin, me tullaan pettymään. Paremmin on luottaa Herran kuin turvata ihmisen. Ja tämä psalmi 118, se on profeetallinen. Se tulee vielä olemaan Israelin kansan uskon tunnustus. Siinä tilanteessa, kun he viittä vaille, tai ihan tuhoutumisen kynnyksellä, Jumalan väliintulon kautta pelastuvat. Ja he tulevat kokemaan, parempi on luottaa Herraan kuin turvata ihmisiin. Virressä 462 kerrotaan, että hän onneen meidät ohjaa. Ja sitten vanhan version mukaan se menee, jos joutuu johdantaan. Jos niin huonosti käy, että joutuu hänen johdantaansa. Se on onneksi muutettu. Hän onneen meidät ohjaa pilkku myös aikaan vaikeaan. Eli hän johdattaa meidät myös aikaan vaikeaan. Ja sillä on ihan oma funktio. Jos mä ajattelen nyt Abrahamia ja Davidia ja Moosesta, heillä kaikilla oli pitkä tie, jossa he juuret menivät syvälle. Ja heille tuli oikeanlainen suhteellisuuden taju. Mitä on nöyryys? Nöyryys on oikeaa suhteellisuuden tajua. Oikean suuntaista suhteellisuuden tajua, että mä tiedän, kuka mä olen. Mä tiedän, kuka on Jumala, ja näin me sekaisin. Ja me opitaan tuntemaan itsemme, ja se, että me 100% tarvitaan Jumalaa, kun me ollaan tiukoissa paikoissa. Jos mä ajattelen 3 S:ää, Simpson, Saul, Salomo, heiltä puuttu tämä pitkä valmistusaika, ja huonosti kävi. Sanotaan, että mä oon sen verran ystävien kanssa purjehtunut. Mä muistan, kun olin ensimmäisen purjehduskeikalla, mua pelotti. Niin tämä kippari sanoi, että ei mitään, ei ole häränpäivä. Että jos tämä menee ympäri, kun kylkimyyryä mennään, jos tämä menee ympäri tämä purjevene, niin ei hätää, köli palauttaa sen takaisin. Eli kun, jos on pulleat purjeet ja ei ole köliä, niin huonosti käy. Eli kölin täytyy uida syvällä, että meno on vakaata. Ja me opitaan, tämä köli kasvaa meille, kun me ollaan tiukoissa paikassa, saadaan kokea, että Jumala on meidän kanssa. Ja aikoinaan silloin, kun mulla oli nämä pitkä autiomaan aika, niin on yllättävää, miten yllättävät asiat voi tavallaan olla valtava siunaus, ja mulle se oli yksi jae, joka kertoo Jaakobista. Jaakob oli kärvistellyt appiukkonsa
sätkynukkena yli 20 vuotta. Ja sitten sen jälkeen niin kun kerrotaan, Jumala ilmestyy Jaakobille siellä Laabanin luona ja sanoo, minä olen nähnyt kaiken, mitä Laaban sinulle tekee. Tämä oli niin valtava siunaus. Minä olen nähnyt kaiken, mitä Laaban sinulle tekee. Yli 20 vuotta. Minä olen nähnyt kaiken, mitä Laaban sinulle tekee. Ja tämä siunaus on valtavasti. Jumala on nähnyt ihan kaiken. Ja kun hänen aikansa on, hän vetää viivan. Tähän asti eikä tästä yhtään eteenpäin. Eli yllättävät jakeet voi siunata pitkän elämän aikana. Tämä seuraava kuva liittyy hebreaan. Tämä MDBR, eli hebrea on konsonanttikieli, jossa kirjoitetaan vain konsonantit ja vokaalit jotenkin ymmärretään sitten, miten se menee. Nyt tämä MDBR voidaan lukea kahdella tavalla, midbar, joka on yksi autiomaata, tarkoittaa sama autiomaa. Ja sitten kun se vokalisoidaan toisaalta, se on medaber, esimerkiksi hän puhuu. Autiomaa, hän puhuu. Hosean toisessa luvussa sanotaan näin, että sen tähden katso, minä suostuttelen häntä, siis kansaani, vien hänet autiomaahan midbar. Vien hänet autiomaan ja puhun hänen sydämelleen. Hän puhuu medaber. Midbar medaber. Sieltä minä annan hänelle viinitaran ja muutan Aakorin laakson, eli tuomiolaakson toivon portiksi, Petah Tikvaa, joka oli yksi näitä ensimmäisiä asutuksia, kun juutalaiset palasivat maahansa. Siellä hän vastaa kutsuuni niin kuin nuoruutensa päivinä, niin kuin sinä päivänä, jona hän lähti Egyptin maasta. Sinä päivänä hän sanoo, sinä kutsut minua mieheksesi, etkä enää baaliksesi. Nyt tämä Baal on hebreaa, tarkoittaa isäntä, herra, omistaja, mutta myös Baal. Ja nyt tämä kertoo mulle sitä, että Jumala ei halua, että me pelosta, helvetin pelosta häntä seurataan, vaan hän haluaa, että me rakastetaan häntä hänen itsensä takia. Ja kun Jumala vie meidät autiomaahan, midbar, hän puhuu meidän sydämelle, medaber. Ja voi olla, että siellä tulee suhde Jumalaan, joka ylittää kaikki suhteet. Me rakastetaan häntä hänen itsensä takia. Ei vain sen takia, että hän on herra, omistaja, isäntä, vaan niin kuin aviomies. Aika jännä, että nykyhebreassa aviomieheni on Baali, eli minun baalini, eli minun herrani, isäntäni, omistajani. Ja David ben Gurion 50-luvulla yritti muuttaa tätä viitaten tähän Hosean toiseen lukuun, ettei enää Baali, vaan Ishi, minun aviomieheni. Se ei mennyt läpi, edelleen nykyhebreassa minun aviomieheni on Baali. Ja tosiaan Jumala haluaa intiimin suhteen. Ja sitten tapahtuu niin, että laulu ja laulus kerrotaan, luvussa 8, kuka tuolta tulee autiomaasta rakkaaseensa nojaten? Eli se on se, mihin Jumala pyrkii. Mä haluan lopettaa sellaiseen kertomukseen, jonka Eija-Riitta Korhola on kokenut ja kirjoittanut yhdessä kolumnissaan kiinalaisesta pastorista Wang Mingdaosta, joka eli 1900-1991. Hän oli Kiinan tunnetuimpia kotikirkkojen pastoreita ja evankelistoja, joka keskellä aktiivista palveluskauttaan joutui uskonsa takia 60-vuotiaana vankilaan. Vankeus venyi 83 vuodeksi. Ja tuona aikana paljon saarnannut, lukuisia kirjoja kirjoittanut ja suuria joukkoja johtanut tunnettu kirkkomies ei saanut käsinsä edes kynää tai paperia, Raamatusta puhumattakaan. 23 vuotta. Kaikki, millä oli ollut hänelle merkitystä kristittynä, vietiin pois ja mies joutui täydelliseen hyödyttömyyden tilaan.
eikä hän minulla ollut mitään tekemistä. Toimittaja, joka kertoi kohtaamisestaan Mingdaon kanssa, muisteli, että vanhan ja paljon kokeneen miehen puhuessa tästä hänen silmänsä kostuivat, ei mitään muuta tekemistä kuin oppia tuntemaan Jumala. Ja 20 vuoden ajan tämä oli ihmeellisempi suhde kuin mikään, mitä minulla on koskaan ollut. Mutta minun piti joutua selliin saadakseni sen. Wang Mingdao neuvoi länsimaista toimittajaa, etsi sinäkin sellisi, rakenna itsellesi selli kokeaksesi sen, mitä vaino teki minulle. Tee elämästäsi yksinkertaisempaa ja opi tuntemaan Jumala. Hän opetti myös, että Jumalan kanssa ei kiirehditä, vaan kuljetaan kävelyvauhtia. Herra rakastaa käyskennellä puutarhassaan. Näin pastori Wang Mingdao. Ja monet kristityt ovat tämän kokeneet. Semmoinen psalmin kohta, joka on 3000 vuotta vanha, joka ensimmäisen kerran kirjattiin Raamattuun Daavidin aikana, sanoo näin: kiittäkää Herraa, sillä hän on hyvä. Hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Tämä on absoluuttinen totuus. Oli meidän tilanne elämässä mikä tahansa. Kiittäkää Herraa, sillä hän on hyvä. Hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Ja kun tämä 3000 vuotta sitten vastavihityssä Jerusalemin temppelissä sanottiin, niin Jumalan kirkkaus laskeutui ja täytti temppelin. Siellä ei voitu jatkaa palvelusta. Kun Richard Wurmbrandin, tämän juutalaisen, romanian juutalaisen, Jeesuksen uskovan kristityn, joka joutui kärsimään vainoa uskonsa tähden, kun hänen vaimonsa Sabine Wurmbrand oli torakoita kuhisevassa sellissä Romaniassa uskonsa takia, siellä naisten kanssa hän sanoi tämän saman: kiittäkää Jumalaa, Herraa, sillä hän on hyvä. Hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Jumalan kirkkaus täytti sen sellin. Se ei katso paikkaa, se ei katso tilannetta. Tämä on absoluuttinen totuus. Me voidaan aina sanoa se, koska se on totta. Aamen.